jalkautuu aivan rinnakkain ja rintamaattuu ei vielä top Patricia 50 maalia Black Laukko johtoon. Ja maalissa ensimmäisenä 5 Black Laukko. Kunnan laukko on vailla uhkaan ja kakki Hawk Laukko kakkoseksi, Kai Kutlan kolmanneksi. Mansa 3, Houston Laukko, Pekka Yli-Hovala. Korven ollaan numerolla 2. Brad Overway tulee loppusuoraan. Tyylittelee. On odotetun murskaavan ylivoimainen vuoden 2012 suureen suomalaisiin derbyyn.